Sillä menee tuo takapäänteensä. Onko aarteita? Olen. Vähän leikkisellä tuulla. Niin. Irti vaan. Irti. Ei projekti. Anna sille. Mä kävelen ees siinä päällä. Ei sinne piestä. Minkä löysit? Minkä? Niin ylpeänä tulee sitä. Mutta on hyvä sen tassat kuivaa, kun sä astut kyrveet sinne päälle. Mä mennään. Joo, no niin. Moikka, me tullaan huomenna. Oi hyvä. Kyllä se on niin kiva.
Lukas.